Hello! Hyvää huomenta! Me ollaan justiinsa kävelemässä tohon paikkaan, missä on vuokrattuun suksia ja Emilialle lauta. Tänään on siis laskupäivä. Ihan superkiva. Nyt saatiin vuokrattuun nämä meidän kamppeet ja ollaan matkalla ylös. Siis, vitsi, oli kunhan säätöä tuossa vuokraa noita kamppeita. Mä joudun sovittaa varmaan 5 eri kenkiä, kun mä olin se, että joo, mun koko on 383. Mä voin testaa eka sitä 39. Sitten se tuo mulle kengät. Ne on ihan liian isot. Toiset, ne on ihan liian isot. Mä olin silleen, että sit 38. Sitten mä rupean katsoa sitä kokoa. Sitten se on niinku 42. Sitten mä olin silleen, hei, että tää koko on 42. Sitten se on silleen, oho, se oli jossain 38 hyllyssä. No, vihdoin sain sit oikeet kengät jalkaan. Mut onhan tää aina vähän silleen eri lasketella jollain vuokrakamppeilla. Ja varsinkin lumilaudas, niin mua aina vähän pelottaa, että niinku miten se menee, mutta meidän omat hiihtokamppeet on levillä ja sit me vaan mietittiin, että se on niin paljon iisimpää, kun me lasketaan täällä vaan kuitenkin yksi päivä, että me sit vaan vuokrataan täältä. Käytiin tuossa yhdellä rinkeillä, oli niin kiva paikka. Nyt takas mäkeen. Nyt suunnistetaan semmoselle isolle hissille, joka vie tonne ihan huipuun. Joo. Me tultiin tänne, tää on niinku korkein paikka ainakin tällä puolella tätä vuoren rinnettä tai tätä puolta, missä me ollaan laskettu tänään. Ja siis täältä on ihan mielettömät näköalat. Tossa on joku ravintolakin, vitsi, sieltä on varmaan ihanat. Tai on ihanat näköalat, katsella kun syö. Mutta siis, joo, nyt mä kyllä nautin. Tää on aivan täydellistä. Oikeesti mä en oo elämässäni nähnyt ikinä mitään näin kaunista kuin täällä. Täällä. Nyt me ei näytä. Nyt jätin sormet. Me oltiin ostettu kaupasta tällaiset pikku skumppapullot meille. Niin korkattiin just nää. Anteeks mä? Vaikeampi pystytään monailla. Me lähdettiin nyt tuolta korkeimmasta kohdasta. Nää hissit menee täällä 4 kiinni. Tuolta olisi päässyt myös laskee, mutta sit meidän olisi pitänyt mennä niin monella eri hissillä, että me ei kerättäisi sinne meidän spottiin, minne meidän pitää palauttaa nää sukset. Niin nyt me mennään vaan täällä alas ja sitten me päästään silleen laskee helposti. Niin joo. Ei tule probleema, että me ollaan jossain jumissa. Eikä päästä enää jos hissillä. Vielä paikka. Niin on, mutta täällä alkaa kylmenee tosi paljon 4 aikaa. Niin se on ehkä ihan hyvä. Ollaanhan me tässä jo monta tuntia laskettu. Niin ollaan. Yllättävästi, niin yllättävän nopeasti menee aika. Niin meneekin ihan sikanopeasti. Ja milloin me tultiin tänne joskus? Aikaisin. Välistoppi. Tultiin käymään vessassa ja hakee vettä. Ja me ollaan ihan täällä huipulla, niin täältä kestää laskee alas aika pitkään. Varmaan tunti vielä, että me päästään meidän. Jep, jep.
Mutta ei haittaa ollenkaan, siis mä rakastan laskettelemista yli kaiken. Ja siis toi lauta on ollut ihan superhyvä. Mulla vaan tuli silleen, että okei, mun on pakko ostaa uusi lauta. Toi luistaa niin hyvin. Mä olin vuodenvaihteessa Levillä. Ja mä ajattelin, että mun lauta ei luistanut siksi, koska oli niinku nollakeli. Ilmeisesti vaikuttaa siihen. Toi oli ihan täydellinen. Siis jos mä ollaan menty noita siirtoreittejä, missä ei ole alamäkeä sellaista kunnon, niin ei ole mitään ongelmaa, että pääsee niin helposti tolle. Yep. Hello, ollaan Fellun kanssa. Menossa nyt keskustaan. Syötin just äsken aamupalaa. Siis... Hauska, kun täällä on niin pienet nää tiet, niin hän joutuu puhua tollasiin radiopuhelimiin. Että kuka on tulos vastaan. Mut joo. Nyt mennään kattoo vähän snowboardia. Me katsottiin toi yksi peli, nyt siellä alkaa palkintojen jako, mutta tota niin, joo, lähdetään tästä tuohon keskustaan pyöriin. Okei, sori, mä salakuvaan nyt lasta, mut se ei naama enää, niin ehkä tää on ihan fine. Joo, mut ja siis kattokaa näitä asuja, herranjestas. Mä en oo ikinä elämässä livenä niin montaa hermoniksen kassia kuin täällä. Tää on jotain ihan hullu, miten tyylikkäitä ihmiset on täällä. Niinku, kaikki on niinku viimeisen päälle laittanut itsensä. Tää on niinku täältä inspiroitua ja niinku, ihmiset on niin kauniita. Mitä mietit? Katsoin vaan, että joskus jos vois tommoseen lasketteluasun ostaa, niin... Tää on aika... Näytän ikkunan shoppailemassa. Joo. Ei edes mennä sisälle. Täällä on aika makeita juttuja. Näis. Mutta? Täältä löytyy tyylikkäitä vaatteita. Mut mä oon nähnyt ihan supermonilla tän tyylisiä hattuja nytten. Tämmösiä karvasia. Ja mä oon miettinyt, että vitsi, joku tän tyylinen hattu olisi kiva. Ja sit me oltiin yksi päivä täällä ruokakaupassa. Ja mä näin tän hatun tavaa tämmöstä Teddy-kangasta. Mä tein miten mun mielestä tää oli ihan hauska. Maksaa vaan joku 25 euroa. Ja tämä on ainut mitä on sit täällä shoppailun, mut en mä tiedä, mun mielestä ihan hauska. Tästä LVn pop-up kaupasta. Mä oon nähnyt niin monta TikTokia. Ja nyt me vaan käveltiin tästä näin. Mä oon, oho, se onkin tässä. Mä luulin, että olisi ollut jossain laskettelumäessä. Mut ei, tää on keskellä tätä kaupunkia. Tässä on vaan niinku luistinkenttä. Ja tossa on esimerkiksi toi Kulmhotelli, missä me oltiin Trinkeillä silloin yksi ilta. Niin se olisi ollut tässä ihan vieressä. Näyttää niin ihanalta, kun jotkut on luistelemassa täällä. Mietittiin kanssa, että olisi kiva tulla luistelee. Näyttää niin ihanalta. Ja toi ravintola, mikä tässä on. Ihan supermakee terassi. Mut jo täällä on kyllä ihan super paljon kaikkea aktiviteettia, että just voi tulla luistelee. No sit tietysti laskettelee. Sit täällä on kaikkea maastopyöräilyä, lumikävelyä. Täällä on kyllä ihan laidas laitaan kaikkea aktiviteettia. Mitä voi tehdä, niin ei tule kyllä aika tylsäksi. Ja mitä me ollaan huomattu, niin kaikki ihmiset on täällä ihan superystävällisiä. Kaikki moikkailee kadulla. Ja just kun me oltiin katsoa tuota snowboardiakin, niin sit siinä oli yhdet, jotka tuli silleen, meidän kanssa olisi juttelee ja oli silleen, että ootteko te niinku, tai niinku silleen small talkia. Ja sit kun esimerkiksi me oltiin tuolla rinteessä, niin Fellun reppana vähän kaatui siellä tosi jyrkässä kohtaa. Ja kun se oli ihan jäässä, joo, se kohta. Joo, ja sit kun mä olin jo kerran laskea alas, niin enemmän tiiäks pääs niin Fellun apuun kävelee, että se lasi niin pystyy jyrkkää mäkeen. Niin kunnon kaikki, jotka tuli sieltä, niin mä pysähtyin Fellun luokseen. Joo, ja oli heti, että tarvitsi soittaa apua ja että niinku,
että me autetaan sut täältä alas, että me lasketaan sun kanssa samaan matkaan, kun ne niin kun näki, että mun kaverit oli mennyt jo eeltä. Ja sama oli Venlalla. Sitten Venla vaan kävi liukuun ja se oli niin liukas se kohta. Ja sen sukset jäi sinne ylös ja mäkin olin jo vähän alempaan, missä Venla. Niin sitten saman tien yksi mies näki sen tilanteen ja heti kävi ottaa ne Venlan sukset. Käski Venlan viereen ja oli ihan silleen, että onko kaikki kunnossa. Ja siis tiedätkö, että niinku, täällä on tosi tosi ystävällisiä kaikki. Jep. Jep. Mut joo, ihana kyllä, että on tämmönen niinku kiva fiilis. Vaikka täälläkin on tosi tyylikästi ja hienoa porukkaa, niin ei ole todellakaan sellaista. Onko sellaisia koppavia ihmisiä? Ei, eikä todellakaan sellaista, että katsotaan niinku ylimielisesti tai näin, mitä voisi olettaa. Tai niinku, no joo. Kun on meidän stereotypia. Jep. Mut joo, tää on kyllä ihana, että on näin mukavia kaikki. Mut niin tosiaan, Venla lähti jo tänään aamulla. Venla oli ottanut lennot tänne eka perjantaista sunnuntaihin, mut sit me oltiin silleen, että jää ihan liian vähän aikaa, niin se vaihtaa lennon torstaista. Et se tuli jo torstaina. Joo, mut se lähti jo aikaisemmin. Mut joo, oli kyllä niin ihanaa, me oltiin eka menossa Evin kanssa tänne kahdestaan ja me oltiin Venlalle silleen, että please, tuu meidän kanssa. Niin, niin ihanaa, että Venla pääsi tulemaan. Me oltiin varattu hotellihuone, niin onneksi mahtui sinne samaan hotellihuoneeseen. Että noin tuolla extempore käydä varaa jotain hotellia, niin emme tiedä, olisiko edes oikein saanut. Tää välttämättä samasta hotellista, niin meni just näppärästi. Mut joo, me vaan ajateltiin nyt vähän kierreillä täällä. Ja näin, nauttii tästä loppuajasta nyt täysillä. Me ajateltiin nyt päättää tämä vlogi tähän. Tältä erää, tai tältä matkalla. Kiitos kun olette katsoneet tän vlogin ja toivottavasti tykkäsitte. Tilatkaa meidän kanavaa ja tykkäsitte tästä videosta. Jättäkää joku kiva kommentti. Laittakaa videoehdotuksia sun muuta. Joo. Niin. Me jäädään nauttimaan tästä Sveitsin auringosta. Kyllä. Me palataan ensi vlogissa. Moi moi! Moikka!